Jotta hanketoiminta voi saada rahoitusta, sen toiminnan vaikuttavuus pitää pystyä kirkkaasti kuvaamaan jo siinä hankkeen suunnitteluvaiheessa sinne hankehakemukseen. No, tämä vaikuttavan hanketoiminnan kuvaaminen edellyttää, että meillä on loogisesti etenemä vaikutusketju siellä taustalla. Ja vaikutusketju kokoaa ne teidän toiminnan keskeiset elementit yhteen ja luo niiden välille loogisesti etenevän kokonaisuuden, joka vakuuttaa sitten sen hankkeen rahoittajan, että tällä toiminnalla saadaan aikaiseksi sitä, mitä sillä on luvattukin. Ensinnäkin meillä pitää olla se tarve kuvattuna erittäin hyvin ja perustellusti. Toisin sanoen, meidän pitää pystyä todentamaan, että se tarve, mitä varten me ollaan tätä kehittämistyötä hakemassa, niin se on aidosti siellä olemassa. Meillä pitää olla erittäin konkreettiset vaikuttavuustavoitteet. Tavoitteet, joita toteuttamalla ja aikaansaamalla me pystytään vaikuttamaan siihen alussa määriteltyyn tarpeeseen. No sitten, kun meillä on tarve määritetty, meillä on konkreettiset vaikuttavuustavoitteet kirjattu, niin meidän pitää vielä kohdentaa se toiminta hyvin. Eli meidän pitää rajata se siihen meidän kohderyhmään, se mitä me tehdään. Ja tämä kohderyhmän rajaaminen on tärkeää senkin vuoksi, paitsi että se kohdentaa sen teidän työn, niin se auttaa meitä ja helpottaa meitä siinä kohtaa, kun meidän pitää pystyä todentamaan, että mitä me ollaan tällä saatu aikaiseksi. Koska silloin meillä on se kohderyhmä tarkasti tiedossa, kenelle sitä ollaan tehty ja missä ne muutokset pitäisi näkyä. Kohderyhmän rajaamisen jälkeen kuvataan sitten hyvin ja seikkaperäisesti ne käytännön toimenpiteet, ne asiat, mitä me sitten arjessa tehdään, kun me sitä hanketta toteutetaan. Asiat, joita me kehitetään, testataan ja joista me kerätään palautetta. Meidän pitää pystyä osoittamaan, että mitä tämä kaikki tehty työ sitten tuottaa. Kyse on siitä, että me osoitamme, minkälaisia muutoksia me saamme aikaiseksi tällä meidän toiminnalle. Ja tästä on kyse, eli muutosten osoittaminen. Ja tämä on se myös, mitä rahoittajat peräävät, ja tällä mitataan se teidän onnistuminen myös. Muutoksen osoittaminen edellyttää, että meillä on oikein valitut mittarit ja meillä on niihin mittareihin soveltuvat tiedonkeruumenetelmät. Näiden viiden osa-alueen tarkka läpikäyminen siinä hankehakemuksessa on avain siihen, että me voidaan luoda vaikuttavaa hanketoimintaa. Jos nämä herätti teissä kiinnostusta, tai totesitte, että näitä asioita olisi varmaan hyvä vähän pohtia vielä tarkemmin ennen kuin sitä varsinaista hanketoimintaa lähdetään suunnittelemaan, niin lähde mukaan meidän vaikuttavan hanketoiminnan verkkokurssille. Sillä kurssilla erilaisten harjoitteiden, videoiden ja työtehtäväpohjien kautta viemme teidät kädestä pitäen läpi kohti sitä vaikuttavan hankesuunnittelun lopputulemaa. Lopputulemaa, minkä te voitte sitten kirjata sinne teidän hankehakemukseen ja hyvillä mielin lähettää sinne rahoittajalle. Lähden mukaan. Me autetaan teitä tässä.